Very good, beautiful morning from Finland. Oikein kaunista aamua kaikille. I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our Ask Project and this morning's meditation. We are meditating how to prepare the reappearance of the Christ. Olen Tuija Robbins ja tänä aamuna mietiskelemme tätä Kristuksen jälleen tulemisen valmistamista, ja tämä kuuluu meidän ASK-projektiimme. As said, it is really beautiful spring morning here, and somehow always when the sun is shining and the nature is calm and beautiful, it reflects about the heaven. And it reminds us how there is always one source. The light is shining, even though we would not be seeing it, but we have to do our own part of it to prepare that the light can descend on earth. Aina kun aurinko paistaa ja luonto on rauhallinen, se tuo jollakin lailla mieleen taivaan ja sen todellisuuden, että on vain yksi valon lähde. Ja tuo valo on tulossa maan päälle, että meidän täytyy tehdä oma osuutemme sen eteen. Also, I would remind us that we will not have next week our project, the meditation program anymore, because the time of the conference is nearing and we are very sorry that we have to have this break, but there are so many things now on our plates that it has come necessary to do this way. But please continue your own meditating work, keep your rhythm, and you can get these meditations from Makara page. I think it is makara.com. But if it is not .com, please put all of these endings and check there. There you can find section where these meditations are in written form, and also there is a list of
our recording, so you can even download and listen again those recordings. Ensi viikolla meillä ei ole enää tätä ohjelmaa, mietiskeluohjelmaa, koska meidän vuosittainen konferenssimme on tulossa ja sen tähden joudumme pitämään taukoa. Olemme pahoillamme siitä, mutta jatkakaa omalla tahollanne rytmistä mietiskelyä. Nämä mietiskelyt löytyvät kirjoitetussa muodossa Makara-sivulta, en muista onko makara.com vai onko siinä muita loppuja, mutta kokeilkaa, jos ei onnistu tuolla .com hakusanalla, niin sitten näitä muita loppuja. Siellä löytyy nämä mietiskelyt ja sieltä löytyy myös meidän nauhoitukset, että voitte uudelleen ladata ne ja kuunnella. Next week we are having Easter services and meditation. We have a Good Friday meditation, and then here in Europe it is Sunday evening that we have resurrection service. Ensi viikolla meillä on pääsiäismietiskelyt ja palvelukset, eli pitkänä perjantaina on pitkä perjantain mietiskely ja sitten taas sunnuntai-iltana Euroopan aikaa ylösnousemuspalvelus silloin illalla myöhemmin. Traditionally here we still have the Easter Monday free. It's a national holiday. But that is not celebrated all around the Christian world that I know, but here we have it, so it would be fit better to this Easter Monday, but because it is the working day for many of the countries, so that's why we have that on Sunday evening, our Sunday evening. And then on Tuesday it's going to be full moon day. Ja sitten taas tiistaina on täydenkuun päivä. We are already entering very soon to the sacred moment of full moon. Me hyvin pian olemme täydenkuun pyhässä ajassa. And it is good for us again celebrate within us that whole idea how the new beginning in Easter full moon is indicating the Christ spirit is resurrecting. On hyvä mietiskellä täydenkuun aikaan täydenkuun ja oinaan täydenkuun ideaa, ylösnousemusta ja uutta alkua. So now we will go into our meditation, and we can start by breathing white light. Menemme nyt mietiskelyymme ja voitte aloittaa hengittämällä valkoista valoa. In your own rhythm, omassa rytmissänne. And then inaudibly sound 3 times om. Ja sitten äänettömästi lausuen 3. om. Calming down the physical nature. Rauhoittaen fyysistä luontoa. And now visualize your co-disciples in the light. Ja nyt visualisoi kanssa oppilaasi valossa. All of those who are in this meditation, kaikki ne, jotka ovat tässä mietiskelyssä, and also your triangle members, ja myös kolmio jäsenesi.
Visualize now the flow of love and goodwill passing between the members of the group and between the members of the triangles. Visualisoimme nyt rakkauden ja hyvän tahdon virta, joka kulkee ryhmän jäsenten kautta ja myös kolmioittemme jäsenten kautta. Now we have been achieving positive quietness. Olemme saavuttaneet nyt rauhallisen hiljaisuuden. Formulate clearly to yourself and in your own words the answers for the following questions. Muodosta nyt omin sanoin selkeästi vastaukset seuraaviin kysymyksiin. 1. As a member of the new group of world servers, what is my specific fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on minun erityinen ja pysyvä aikomukseni sielussani olevassa omistautuneessa yhteydessä? 2. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Onko minun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on siitä sallittu tietää? 3. Have I in my own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta panostuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat nyt ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Having answered these three questions in the light of the soul. Nyt kun olet vastannut näihin kolmeen kysymykseen sielusi valossa. Then say with emphasis. Lausun nyt ajatuksella.
forgetting the things which lie behind. I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Visualize now the world situation as best you can and in terms of your major world interest. And with what knowledge or world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne nyt niin hyvin kuin kykenet. Sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere, glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of brighter light, where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita, ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And now visualize, through the creative imagination, the vivid light of the hierarchy. Ja nyt näe luovaa mielikuvitustasi käyttäen hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe se virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valon, joka jo on ihmiskunnassa.
Then let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt invokaatiosta ensimmäinen stanssa. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called, in many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti se sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mieti, mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And now let us say the second stanza of the great invocation. Ja lausukaamme nyt suuresta invokaatiosta seuraava stanssa. From the point of love within the heart of God. Let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. And now endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittäytymään lujaan päätökseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi.
realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivallamme, että siinä määrin, kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. So let us say the third stanza from the Great Invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Consider now your practical work, what you could do during the coming week to further the preparations of the coming one. Pohdiskele nyt niitä käytännön toimia, mitä voit tehdä tulevalla viikolla edistääksesi Kristuksen tulon valmistamista. Let us remember that we are part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do their part in the plan. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekeviä edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osansa suunnitelmasta. What is your part? Mikä on sinun osuutesi? In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week and determine how you will help in the preparations and write down the plan. Enkelin läsnäolossa, tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päätä, kuinka autat valmistelussa ja kirjaa se ylös. And we have about 3 minutes silence. Ja pidämme 3 minuutin hiljaisuuden.
And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Before ending, let us remember these children and people in Syria where have been this gas attack. Vielä tämän lopuksi muistakaamme lapsia ja ihmisiä Syyriassa, jossa on ollut tuo kaasuhyökkäys or gas accident, whatever is the truth about it. Taikka tuo kaasuonnettomuus oli se mikä tahansa totuus tämän asian takana. Visualize the Christ in the heart of Syria. Visualisoi Kristus Syyrian sydämeen. And we call help to Colombia. Kutsumme edelleen apua Kolumbialle. Visualize the Christ in the heart of Colombia. Visualisoimme Kristuksen Kolumbian sydämeen. And we call help again to the countries in Africa where is this famine, and especially to the countries of South Sudan. Me kutsumme apua jälleen Afrikan nälkää näkeville maille, erityisesti Etelä-Sudaniin, Nigeria, Nigeria, Yemen, and Somalia, ja Somaliaan. And let us demand at the same time that the West will wake up and the world will wake up. Samalla vaatikaamme länttä heräämään ja myös koko maailmaa heräämään. To help our human family, auttamaan meidän ihmisperhettämme. Visualize the Christ in the heart of this. Four African countries. Näe Kristus näissä neljässä Afrikan maassa. Of course Yemen is not exactly. Tietysti Yemen ei ole
aivan kirjaimellisesti Afrikan maa. But visualize the Christ in the heart of South Sudan, mutta visualisoimme Kristuksen Etelä-Sudanin sydämeen. The heart of Nigeria, Nigerian sydämeen. And the heart of Yemen, Yemenin sydämeen. In the heart of Somalia, ja Somalian sydämeen. And let us give support to United Nations. Antakaamme tukemme yhdistyneille kansakunnille, which is the effort of hierarchy, mikä on hierarkian pyrkimys ja yritys. Visualize the Christ in the heart of United Nations in New York. Näe Kristus yhdistyneiden kansakuntien sydämessä Yhdysvalloissa, New Yorkissa. And also in Geneva ja myös Geneven toimistossa tai osastossa. And let us now say three times Om, closing our meditation. Lausukaamme nyt kolmasti Om sulkien. Mietiskelemme and dedicating our threefold personality to the work or preparation. Ja omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. And now, dearest friends, excuse me, we thank you for your participation and your presence, your commitment. Kiitämme jälleen kerran teidän osallistumisestanne ja omistautumisestanne, läsnäolostanne. Tomorrow we continue at this same time with the glamour work. Huomenna jatkamme tähän samaan aikaan tuolla harha. Työskentelyllä. It's going to be webinar given by Michael Robbins. Se tulee olemaan webinaari, joka Michael Robbins pitää. I'm sorry, it is in English. Of course, you English speaking people, you don't care about it. Se tulee olemaan englanniksi. Ja tietysti englanninkieliset eivät siitä välitä, mutta olemme pahoillamme, että vieläkään me emme saa tätä käännetyksi samaan aikaan. And then on Saturday we will continue with the Soul of Nation and the meditation to that work. Ja sitten taas lauantaina jatkamme kansojen sielumietiskelyllä ja sillä työllä. But now we thank you, we say Namaste from Finland, from the Temple of Silence. Ja nyt namaste täältä etelästä. Ihanaa päivää kaikille.
Truth reveals God's glory.